Ja sitten mennään black metallin pariin. Ei black metallin, kun... Siis nyt on death metallin vuoro. Joo, sen verran jännä tilanne, jos miettii. Death metalli bändejä on kyllä paljonkin. On Immolationia ja Georg Korpse Fingerin levyä ja näitähän riittää, mutta tämmöistä perinteistä death metallia tänä vuonna, mikä niinku olisi ihan niinku silleen tosi kovasti iskenyt lujaasti vanhan liikuton eli old schoolia, niin sitähän ei niinku hirveästi ole ollut. Mutta sitten jos tässä nyt sanotaan tästä perinteisestä death metallista lähettää nyt ensimmäisenä niin sanotusti jonkunlaista pintaa, niin ensinnäkin tämmöinen kaveri kuin Dan Svenö, niin se jo aika paljon kertoo death metallista, niin Etne Osanity esim. Ja Dan Svenö on tuottanut niin kuin aivan jumalattomasti hyviä death metal-levyjä, nimenomaan death metal-levyjä. No tämä bändi, mikä minä nyt kuuntelin, niin tämä on nimeltä Maserationi. Ja Maserationi teki ensimmäisenä, se on perustettu 90. Eli nyt ei ole kyse mistään ihan uudesta bändistä. Mutta sitten taas, että Maserationi teki 92 Serenade of Agony-levyn. Muistaakseni on kuullut siitä jotakin joskus jossakin. Mutta siis sittenhän Maserationi on niin kuin periaatteessa ollut 95 tekin demon single, on tehnyt sitten vasta 2002. Eli 95 vuodesta asti on ollut periaatteessa tämä Maseration niin aivan niin kuin pimeennossa. Niin kuin, vähän niin kuin telakalla tai tyyliin lopettaneet, mutta no se nyt siitä. Kaiken kaikkiaan niin tästä on kyse vanhan liiton death metallista, ja jos ajatellaan tätä bändiä niin kuin silleen, että kitaristina on tämmöiset kuin Lars Bagholt ainakin ollut, ja sitten on Jakob Schulz kitaristi, ja sitten Robert Dengens on bassossa ollut vuodesta 2022, sitten Rasmus Schmidt on rummussa vuodesta 2022, ja sitten Jan Bergman Jepsen on ollut sitten vokalistina. Mutta tässä on semmoinen jännä juttu tässä bändissä, kun olen nyt selvittänyt tätä ja nyt kuuntelin tämän levyn The Never Ends, It Never Ends, joka on, kestää sen 36 minuuttia, 38-19, joo, niin 9 biisiä. Mutta selvitin tämän line-upin, niin ainakin tässä nyt on nämä henkilöt niin kuin periaatteessa, mitä tässä on, mutta sitten niin kuin, kun katsoo band members kohtaa, niin täällä luki, että olisin niin kuin lauluhommissa, niin Dan Svenö, joka nyt kun meikäläiselle niin kuin ihmetyttää, että jos Dan Svenö on ollut viimeksi Etke of Sanitin levyllä laulu. Ja siksikö tämä levy onkin niin helvetin hyvä. Dan Svenö on nimittäin yksi death metalli vokaalistista yksi maailman parhaimpia kautta aikoja. No ensimmäinen biisi on tämmöinen kuin Lost in Depravity, vähän yli 5 minuutin pituinen. Heti tuntuu, että kun kuuntelemaan rupesi, että tämä on tosiaan tekijämiesten homma, että tämä ei ole todellakaan mitään semmoista keskinkertaista death metallia. Niin, bändi on muuten Tanskasta alun perin kotoisin semkin, ettei tämä ole ruotsalainen eikä norjalainen. No joka tapauksessa tuo Lost in Depravity oli jo semmoinen nappaus, että nyt ollaan niinku kunnon meiningissä. Sitten lähettää seuraava biisi, Epiphany of the Bust. Juuri semmoista 5 minuutin luokkaa, kun se 5.12. Just semmoista tyypillistä
No vähän on ehkä, en sanoisiko, että etkin ole Sanitin tyyppistä tyyliä kyllä, mutta sanon, että vanhan liiton death metallia. Sitten kolmas biisi on Arcane Secrets, helvetin hyvä sekin. Siis tässä on se, että kun se laulaja, siis vokalisti, se on ihan perkeleen hyvä se murina sillä. Ja sitten kun tämä bändi soittaa niin kuin just eikä melkein, mä näytin niin kuin täysin niin kuin nappi. Ja sitten It Never Ends, sekin on helvetin loistavan kuulonen biisi. Siinä on se tututututu, semmoinen, juu, no, jos kuka tietää, mitä on death metallissa ja black metallissa on erilainen soundi. Siis Blackis on nyt sitä, että siinä nyt on välillä räyvytä ja kirkkuuta. Niin tässä on niin kokonaisuus tässä death metallissa. Se on just semmoinen, miltä death metallin täytyisi kuuluakin. Helkutin hyvä biisi. Sitten tuo Eguil Fet in Agony. Siinäkin on semmoista loistavaa blastbeatti-riffit esimerkiksi niin kuin ihan helvetin hyvät. Sitten A Sacrifice on Biti, 3 minuutin biisi. Siinäkin on sitä tyypillistä death metallin soitto onnistuu ja esimerkiksi niin kuin kitaristit ja basistit niin kuin pelaavat niin hyvin yhteen. Ja sitten laulaja tietenkin ja rummut. Varsinkin tuossa On the Edge of Nothing 435, se on myös aivan uskomaton. Mulle tuli mieleen sitä jotain tämmöistä, no Immolationi ehkä jollain tavalla tuli mieleen. Siinä oli samanlaista semmoista kaikua, samantyyppistä death metal kaikua. Sitten Tender Twinks of the Inconnais 535, sekin on aivan uskomattoman kuulonen. Sitten viimeinen biisi Monolith of the Curse, eli Kursetti. 248. Aika semmoinen simppeli ja tämmöinen kokonaisuus, 38 minuuttiin, 29 biisiä, niin tämä on aika napakka, suorastaan loistava. Ja niin kuin tässä on, tässä kun miettii, niin Tanskan sydänmaalta Syndanmarkista vuonna 1990 perustettu tämä bändi. Ja tosiaan hyvin nopeasti hävisi. Mutta aika mielenkiintoista, kuinka Maserati paljastaa niin kuin kitarasoundissa tällä levyllä. Niin kuin avatessa niin kuin biisit niin kuin repivät niin kuin semmoista death metal-sävellyksiä ja säveltyöksiä. Mielestäni yksinkertaisesti tuo laulaja on ihan uskomaton. Varmasti ensimmäinen death metal-levy tänä vuonna, mikä niin kuin on näin paljon aiheuttaa hämmennystä. Ja ensimmäinen täyspitkä 30 vuosikymmenen, niin tästä ei voi sanoa, tätä ei voi sanoa, että tämä on niin kuin mitään muuta kuin laadukas death metal julkaisu, vaan koska se on niin kuin laadukas, mutta kannattaa jokaisen, joka tähän bändiin niin kuin tutustuu nyt, niin kuunnella se ihan se alkuperäinen. Ja tämä on ainutlaatuinen kokemus, tämä albumi. Siis tänä vuonna, jos miettii death metal-saralla on kyllä muutamia tullut, mutta no laadukas ja siis korkealaatuinen niin sanotusti. Eli priimahan tämä on. Ei tästä, en mä tästä, no tästä miettinyt, mä kuuntelin tämän ja totesin vaan, että ei. Tässä ei ole niin oikeastaan mitään miinusta. Että tämä on kyllä niin ihan kepeästi. Tämä on niin 4/5 ihan heittämällä. Tässä on niin paljon hyvää death metalli, just death metallin vaikutteita ja otteita. Ja varsinkin kaikki toimii oikeastaan. Solisti, vokalisti on aivan uskomaton, rumpali vetää niin kuin pitääkin ja kitaristit, basisti ja miksauskin on
tehty silleen, että ei ole liian niin sanotusti puhasta. Että on vähän jätetty semmoista old school-säröä. Mutta joo, ehdottomasti niin suosittelen tätä kuuntelemaan. Eikä tässä sitten sen ihmeempää. Niin. Maseration ja It Never Ends. Näin. Siinä oli ensimmäinen death metal ja niitä tulee vielä muutama.